Hei Jussi ja Maiju, Timo tässä. Tajusin tossa just, että meillä tulee 10 vuotta täyteen siitä, kun ollaan viimeksi nähty. Ja se ei ole koko aikana käynyt töissä, eikä sillä vissi ole mitään hoitoa. Sun pitää vaan tsempata. Jos sä haluat jotain, niin sun pitää taistella se vuoksi. Onko sä huomannut, miten Timo pyörää ton ladon ympärillä? Sano heti ekaksi, kun me tultiin tänne, ettei sinne saa mennä. Voisitko sä käydä siellä katsomassa, kun sä jät yksin tänne? Okei. Elikkä niin kuin puhelimessa puhuttiin, meitä kiinnostaa tämä Rantakankaan Timon tapaus. Mitäs teidän välillä ne oikein tapahtuu? Teidän pitäisi vaan niin kuin jättää se kaikki ja tulla takaisin tänne. Kattoo oikeasti silmiin sitä, niin kuin, ja te olette lähtenyt karkuun. Oi rähmä, oi rähmä, oi rähmä, oi rähmä, oi rähmä.